jaa, huomenta. Se on sinne Marisun katastuksessa se vähitellen lähtö tässä. Heti uomusta aikaan. Sopi vähän asian pois päiväjärjestyksestä. Katsotaan, mitä sitä nyt tullut. Vai tullutko sitä mitään? Kai tulee se ajuaikkoon, Sopi. Korjataan sitten, miltä näet. No niin, tässä sitä män tuomion päin kohti konttoria. Lämmin kelihän tuo uomusta heti. Helteet vielä jatkuu. No. Katsotaan, mitenkä sinä kääpi. No voi helvetin perse, minkä teki. Hohoi. Hohoi. Tuommoisen teki kerran. Ei vielä tiedä, kun on mänössä sinne konttori. Jospa ei kävis näin nyt tällä kertaa. Jaha, tiellä sitä ollut. Kohta ottavat, niin kato ottaa. Samu saattaa olla saattinen. No mitenkä kävi katastuksessa? Eihän sitä leemmoa tullut. Oi. Remontti. Tuos joutuu remontti. Toisen puolen etujarru leit, kun näkyy pullistumaan olevan. Tuo on niinku älynyt ite kattoo ennen katastuksessa vientiä. Ei vähän tota älyä. No, vaihtaa jarru letkun ja käyttää uusinnassa, niin silloinhan se on. Marri sulla tuossa vuodella leikus on aion vuoden päivät. Muutenhan tuo on hyvä aato se. Hyvä aato. Kunnossahan se muuten on. No se pitää tuota letku vaihtaa. Siinäpä on letkukin jo tuota hommattu. Motonetiltähän löytyy heti letku. Ja hyvää palvelua on Iisalmen Marjahan tuossa A-katastuksen katastuskonttorilla. Niin kuin aina on. Tai yleensä aina. Kyllähän se jos sanoo mistä tullaan katastuksessa, niin yleensähän niissä vikoja sillä on. Että eipä siinä, pannaan merisututa kuntoja. Jatketaan kovaa ajua sitten. Näin kun palaattaa.